Moro! Nyt ollaan tullut Kempoverille tutustumaan Kempoverin S-sarjan pikalatausysteemeihin. Ja mulla on täällä Mikko ja Juhana sekä Erik, joka ei ollut kuvissa, niin kertomassa näistä systeemeistä. Voisitko sä, Mikko, kertoa lyhyesti meille vähän Kempoverista firmana? Joo, tervetuloa Kempoverille. Kempoveri on Kemppi-gruppiin kuuluva, eli niin kuin grupin nimi kertoo, niin ollaan samaa sukua Kempin hitsauslaite liiketoiminnalle. Ja sijaitaan täällä samalla tehdasalueella ja kehitetään rintarinnan virtalähteitä lataukseen ja kaverit tuolla Kempillä hitsaukseen. Jes, ok. Ei se mitään. Käydään tutustumaan sitten tähän itse pikalautausjärjestelmään. Joo, eli katsotaan latauspistooli siitä mukaan. Kaapeli taipuu vähän kauemmaskin. Nyt Teslassa on latausinputti oikeassa paikassa, että se onnistuu helposti. Tunnistaudutaan ja otetaan sieltä oikea pistoke käyttöön ja nyt lähti sitten kättelyt liikkeelle. Kättelyn etenemisen näkee tuolta aikajanalta. Ja nyt lataus lähti, eli varaustila on tällä hetkellä 71% ja lähdettiin lataamaan. Siitä löytyi QR-koodi sitten, millä voi ottaa lakurin näyttö mukaan. Jos ei esimerkiksi omaa appia ole tai oma appi ei toimi varmasti, niin siitä näkee kuski, jolla ei auta näytä kilowattia, millä teholat tulee. Kyllä, voi ihan rauhassa mennä kauppaan tai ravintolaan, näkee online-tilanteen, että mitä täällä tapahtuu. Täältä saa esimerkiksi sitten lisätietoa, jos katsoo. Miten latauskäppyrä menee? Nyt oli tietysti, nyt ollaan vasta alussa, että ei näy kuvaa, mutta se piirretään koko ajan kuvaa. Ja, että miten tämä on kyllä mielenkiintoinen. Tätä on nähnyt missä. Joo. Ja jatkossa tämän saa sitten mukaan tuohon puhelinappiin. Se myös kertoo sitten, että miksi nyt on tämän verran tehoa, että onko auton syy vai lataustehon syy tai joku muu syy. Miksi sitä tehoa saa vähemmän kuin uskoisit. Se on tulossa ennen kuin näitä menee mihinkään sit julkiseen käyttöön, niin se tulee olemaan tässä. Joo, eli nämä satelliitit on tarkoituksella tällaisia hoikkia, jotta ne pystyy olemaan niin kuin jo rakennetuilla parkkipaikkojen välissä. Tämä satelliitti pitää sisällään käyttöliittymän, latauspistokkeiden pitimet ja kaapelin hallinnan latauspistokkeet. Kaapelin hallinta tarkoittaa tässä kohtaa sitä, että jos ei päästykään optimaalisella tavalla parkkeeraamaan autoa, niin lataushallinnan takia saadaan pistoke vietyä toiselle puolelle. Tää tulee sellaisen 5 metriä tuolta satelliitilta. Joo, sillä yllättyy kyllä pidemmällekin, vaikka monen auton voi väärinpäin parkkeerata ja silti saat kylkeä vielä lataa. Se on juuri ollut se speksi, että auto pitää saada väärinpäinkin parkkeerattua, niin kuin se on polttonestepumpuillakin. Ja tää on kyllä todella siro, tää satelliitiksi kutsutte. Eli tässä ei ole sitä itse latauselektroniikkaa sekunnointi sisällä, vaan ne on eri paikassa. Ja tässä on pelkkä ohjaus. Ohjauselektroniikka on täällä. Joo. Tehoelektroniikka löytyy sitten kaapissa. Kyllä. Kaapista, jota nämä satelliitit joustavasti jakelee. Mutta pakko sanoa, todella nerokas on tämä designi. Tosi siro, pieni, ei vie paljon tilaa. Ja sitten se, että kaapeli tulee tuolta ylhäältä, ei tipu maahan, ei laahan maassa. Sotkeenut, tosi helppo käsi. Yksi mikä on käytännössä tunnistettu kans se, että latauspaikat on vaikeita löytää isolta parkkipaikalta, niin nämä näkyy autojen yli, nämä kaaret. Kyllä. Ja hyvin paljon ollaan käytetty testausta ja tuotekehitystä siihen, että
tämä vetovoima, mitä tähän tarvitaan, on juuri sopivaa, että sitä hennompikin ihminen pystyy vetämään sen tonne. Ei ole liian jäykkä, mutta ei liian löysää, että se rupeaa lerpettämään. Tässä meillä on versio tosiaan, jossa on CHAdeMO ja CCS. Näitä saa erilaisilla konfiguraatioilla, eli kaksi CCS, CCS, CHAdeMO, sitten myös toinen puoli voi olla ihan AC-lataus. Vähän samaan tyyliin, mitä ollaan nähty jossain kaupoissa Suomessa, että sä saat sitä AC-tä, että sitten DC-tä siitä samasta laturista, niin tällä onnistuu molemmat semmoisetkin konfiguraatiot. Että asiakas tai tilaaja voi päättää, että millaisella plugivarustuksella se haluaa tämän. Semmoinen ehkä lisä tähän kohtaan voi sanoa vielä, että toisin kuin joissain monissa muissa latureissa, niin meillähän ei ole merkitystä, että kummassa järjestyksessä teet, että laitatko auton kiinni ekaksi ja käyttäjät on sitten vaan toisinpäin. Eli ne tapahtuu rinnakkain koko ajan, auton kättely ja käyttäjän tunnistus. Se saadaan se käyttää. Nopeutettua se itse latauksen aloitus, ettei tarvitse odottaa niin pitkään. Ei käy vääriä tapoja. Joo, kyllä. Molemmat käyttää. Siihen nimittäin törmää tosi usein, että tiedetään. No niin, ja sitten käynnistys. Valitaan CHAdeMO. Joo, sininen tarkoittaa sitä, että siellä on lataus käynnissä mutta tästä voi jo lukea, että se loppuu aivan kohta, koska palkit on ihan ylhäällä asti. Ja siellä yli ledi vilkkuu, että homma rupeaa olemaan paketissa ihan neljä näppäin. Juuri näin. Toisella puolella näkyy vihreä, eli täällä on tämä puoli on vapaa ja tähän voi sitten auto kytkeytyä. Mitäs muita värivaihtoehtoja on, että onko siellä keltaista, punaista? Punainen on häiriövalo, mutta sitä ei ole kyllä nähty. Okei. Eli varma toimisi jo tässä vaiheessa. Kyllä. Mutta näillä kolmella mennään. Mutta tuosta LED-palkista näkee sen varaustason myös, että voi katsoa, että ajanko tähän vai tähän, niin nähdään, että kummassa se ennuste on parempi, että kummassa tuut saamaan nopeammin sitä sähköä. Joo. Eli saman näkee sitten tästä ruudusta sen, että missä kohtaa latasta ollaan menossa niin pystyy helposti näkemään, että mikä mahdollisesti vapautuu nopeasti tai mistä saa enemmän tehoa autonsa kytkeitä. Eli voi seurata omaa latausta, mutta myöskin sitä kaverilatausta. Kyllä. Useampi stalli vierekkäin, niin voi sitten valita sen, missä näkee suoraan, että kaveri on kohta lähdössä. Että ainoa, mikä on estetty tosiaan, on stoppaus. Joo. Mitä ei pysty tekemään ilman tunnistaa. Voit silti tarkkailla, että miten tämä sujuu. Joo. Täällä taas. Elikkä nyt stoppia ei tullut, mutta yksi asia, mitä me voisin mainita toki, niin on tuo teippaus. Eli se on heijastava. Okay. Eli nyt jos olisi sit sellainen tilanne, että se olisikin jostain syystä sille, että se ei pahemmin näy, niin silloin esimerkiksi ajovalojen keilat niin valaisee sen sieltä. Eli tämäkin on ihan tämmöinen turvallisuusyksityiskohta, jota on nyt mietitty sitten myöskin käyttäjän näkökulmasta. Joo. Ollaan pyritty kaikin keinoin niin kuin helpottamaan sitä, että laturi löydetään, koska isolta parkkipaikalta on vaikea löytää yksittäisiä latureita. Kyllä, se pitää ihan vaikea. Mutta tuo heijastava teippaus on todella pop. Joo, eli ohjauselektroniikka ja käyttöliittymä löytyi sieltä satelliiteista ja sitten se teho tehdään täällä. Eli tässä on meidän tehokaappi, joka on täyteen kalustettu. Eli siellä löytyy kaikkiaan 4 tehomodulia ja jokaisessa on 2 25 kilowatin virtalähdettä. Eli yhteensä 200 kilowattia. Viimeinen tehomoduli just lopetti jäähdyttämisen latauksen jälkeen.
Täällä on ohjausyksikkö. Se mikä tästä versiosta vielä puuttuu on toi dynaaminen tehonhallinta. Tällä hetkellä tämä on niin sanotusti staattisesti kytketty kenttä, mutta tullaan tekemään, muutetaan tämä sellaiseksi ja tullaan tekemään asiakkaalle niitä, että pystytään täältä kytkemään vaikka kaikki tehonlähteet yhteen töpseliin tai jakamaan se maksimissaan 8 töpseliin. Okei. Ja no mitä sitten tämmöinen systeemi, kun tämä on keskitetty, niin mitä tämä hinnan puolesta eroa kilpailijoihin? Että... No, tämä on toki aika paljon monimutkaisempi, jos verrataan tätä tuollaiseen yksittäiseen 50-seen pikalaturiin, niin silloin otetaan pelkästään tämä ensimmäinen tehomoduli ja koko kaappi, niin toki se pikkasen kalliimpi on siihen verrattuna, joskin ja siinäkin tapauksessa me voidaan ladata 2 autoa samaan aikaan, 25 plus 25. Sitten kun lisätään sinne seuraava, niin variaatiot kasvaa, voidaan antaa toiselle autolle 50, toiselle 50 tai yhdelle autolle 100 ja toinen odottelee. Taikka joku kombinaatio välistä, 25-75. Siinä kohtaa sitten hinta onkin huomattavasti kilpailukykyisempi. Siinä kohtaa kun on 2 tai enemmän näitä verrattuna, että ottaisit erillisiä tolppia, niin tämä tulee jo selvästi halvemmaksi. Niin on. Entäs kuinka monta tämmöistä, tai noita tolppia, satelliitteja voidaan kytkeä yhteen tähän kaapin maksimissa? 8. 8 outputtia. Ja satelliitissa voi olla 1-2 töpseliä. Okay. Eli jossain kohtaa se on järkevää tehdä niin, että siellä on pelkästään 1 töpseli yhdessä satelliitissa. Mutta voidaan varustaa 2. Eli 8 autoa voi ladata samaan aikaan. Kyllä. Tästä. Ja sitten kun saadaan se älysimme mukaan, niin se myöskin jakaa sitä tehoa niiden tolppien välillä. Kyllä. Ja ensimmäinen auto kun on täys, niin sen käyttämä teho siirretään toisille autoille. Ja itse asiassa kun latauskäyrät on voimakkaasti laskevia, jo paljon aikaisemmin, kun ennen kuin akku on täys, niin sieltä vapautuu tehomoduleita muiden autojen käyttöön. Kyllä. Ja sitten sen jälkeen, kun tässä on kaikki käytössä paikat, niin voidaan sitten asentaa seuraava kaappi siihen. Silti ne on sen saman kokonaisjärjestelmän hallinnassa. Meillä on tähän just tulossa muutaman viikon päästä niin seuraava 200 kilowattia. Että saadaan nostettua tämän laturin tehot 400 kilowattia ja ajetaan noihin 8 satelliittiin niitä. Tai 8 outputtiin. Niin päästä testaamaan, että miten homma toimii, kun 8 lyödään samaan aikaan. Kyllä. Mä huomasin, että teillä oli tosiaan aika hyvä rivi sähköautoja, että sattuuko olemaan niin paljon sähköautoharrastajia, vai onko firmani lähtenyt tähän tutkimukseen niin antaumuksella, että ollaan laitettu henkilökunnan sähköautoja? Kyllä se tämä jälkimmäinen on, että kyllä meillä toistakymmentä sähköautoa on henkilökunnan käytössä, koska ei me pystytä väittämään, että me osataan tämä, jos ei me itse olla sähköautoilijoita. Ja jokainen meistä allekirjoittaa sen, että vaikka osa luuli tietävänsä sähköautoilusta jotain ennen kun siirtyi sähköautoilijaksi, niin se on osoittautunut vääräksi. Me olemme oppineet vasta sen jälkeen. Se on hyvä kuulla, että tieto on mennyt oikeaan paikkaan, kun on auto tullut käyttöön. Kiitoksia Erik, Mikko ja Juhana. Erittäin mielenkiintoista tutustua tähän Kempoverin latausjärjestelmään. Ja seuraavalla videolla sitten tutustutaankin tuohon mobiiliin ratkaisuun. Mikä se tuotteen nimi oli? T-sarja. Yes. Joo, hyvä. Kiitoksia meidänkin puolesta, että toivottavasti pääsette pian käyttämään meidän latureita tuolla. Tätä toivotaan. Suomen verkosta. Kyllä. Kiitoksia katsojille. Moi moi!